No niin, eli tässä videossa mä näytän teille mun uutta slaimia. Mä siis irrotin tältä puolelta keltaista slaimia, tältä puolelta pinkkiä slaimia. Tää on ihan uusi. Mä ostin tän tänään 5 eurolla, vaikka tämä maksuikin vaan 3 euroa. Ja tässä on pinkkiä, on keltaista. Ja mä jatkan tätä irrottamista. Ja laittakaa mulle kysymyksiä tuolla kommenteissa. Niin mä teen sit videon. Kysykää slimiin liittyviä kyssäreitä, niin mä sitten kyllä vastaan niihin, kun on tullut kysymyksiä. Niin mä oon mahdollisimman nopea siinä. Eli mä katon vaan ne kysymykset, sit mä kirjoitan ne. Ja niin. Et jolle ei tule yhtäkään kysymystä, niin sit mä en tee sitä videoa. Tai jos tulee 1 kysymys, niin mä teen video. Jos tulee yli 5 kysymystä, niin mä teen videon. Ja jos tulee alle 5, niin mä en tee video. Ja nyt tässä kuuluu auton ääntä, koska mulla on ikkuna nyt auki. Mutta joo. Nyt mä sain aika paljon sitä pois. Eli tässä on nyt ensimmäinen pinkki slime. Ja joo. Tää ei veny tämän verran. Ja se katkeaa. Et niinku semi-huonoa slimea, kun ei veny, mutta ei se haittaa. Tai mä en tiedä, jotkut väittää, että niinku silloin slime on just huonoa, kun se ei veny. Mut joo, tällaista. Tää on ihanan tuntusta tää pinkki. Niinku sairaan ihanan tuntusta. Ihan vitsi. Sitten niinku kun sä oot tyhmä ja liittaat sen sun seinään. Sitten tässä on tää keltainen slime. Se on ihan perus tällainen kanssa. Näin sairaan hienot nämä värit, joten mä sen takia mä ostin nää. No mut hei. Mä otan tän tänne takas. Itse asiassa mä mietin näitä toista säilytyspurkkia, koska tää oli vähän fail. Täällä en tiedä. No, jos mä otan tänne niinku palan kerrallaan. Tai no niinku noin. Mä tökkään tän nyt tänne kokonaan. Mene sinne pinkin puolelle. Joo, sori jos tää välillä niinku ei tarkenna, mut ihan sama. Tästä kuuluu kauhea ääni. Täällä on vähän outo tämmönen kansi. Sitten joo, mä tein tällaisen viritelmän. Iso kansi, pieni kippa. Tässä on minun slimeni, joka on siis kunnon slimeä. Tai tämmöstä niinku limalimaa. Mut siis tää on ihan sairaan huonoa. Tää haisee sairaan pahalta, että tästä tulee vähän jo sormiinkin sitä nestettä. Ja sillä että tästä ei oo enää oikein mitään puhuttavaa. Sitä ei välttämättä enää, ja nyt kuuluu taas joku auton ääni. Sitä ei välttämättä siis enää niin kuin näy mun videoilla. Siis tätä slimea. Mut ihan sama, koska on toisiakin slimeja. Mut juu. Tällaiset slimeit oli tällä kertaa. Tykätkää, tilatkaa ja kommentoi tonne alas, että tai siis niitä kysymyksiä, niin mä sitten vastailen niihin. Moikka!